Tänään juhlitaan vain terveellisesti Marian luona. Miten naisten aloittama elämäntapamuutos on sujunut? Ja kuka naisista on elänyt kaikista terveellisimmin? Moikku! Tervetuloa kuuntelemaan Veeran, eli siis mun täysin vihreä podcastia Herkku Vihreä. Tänään meillä on aiheena voikukat. Mukana on myös yksi asiantuntija. Voikukat onkin yllättävän ravinteikkaita kasveja. Vaikka ne saattavatkin näyttää vaan sitkeiltä rikkaruohoilta, niin ne on täynnä vitamiineja, niin kuin esim. A:ta, C:tä ja K:ta. Sä pystyt siihen ja te pysytte siellä. Hei! Jukka! Mä menen nyt! Katsi tuli hakemaan mua. Piirakka on tuolla valmiina ja mä just tehtänin. Se oli tosi hyvää ja ei oo enää niin kauhean kuumaa. Moikka! Moi! Vai pidätkö sä vähän noita? Mä keräsin meidän pihat tommosia kaikkea terveellistä juttua, mitä me voidaan syödä. Joo. Oi, näyttää niin. Joo, siis ne on tosi terveellisiä. Kyllä. Yes, kiitos. Noniin. Joo, tuo kurkkuvesi on tosi terveellistä kanssa. Niin on siis hyvää. Joo. Eikö sä posta meistä? Hei, mä unohdin noin tonne. Tossa on Emännälle, olepa hyvä. Ja itse kuule keräsin tuolta meidän pihalta. Eikö se ole hyviä? On. No kaikkea semmoista terveellistä vihreätä, mitä on hyvä. Just laittaa salaatin sekaan tai Niin sit sä suoraan. tunnet nää, että nää ei oo mitään myrkyllisiä. Juu! No niin, ihana kun pääsitte tulemaan. Tervetuloa kaikki. Kiitos. Teitä on vihersmoothieta teille ensiksi. Tämän terveellisen kesän kunniaksi. Terveyttä kaikille. Ihanaa kun ootte täällä ja ihanaa Anna, että sinäkin pääsit, että Jukka jätti sitten sen motocross-kilpailun väliin. Et ei se vissi ollut sille sit niin tärkeetä. Juu, totta kai Jukka jäi lasten kanssa ja mä tein piirakkaakin niille sinne valmiiksi. Ne voi siellä tosi hyvin, kyllä. No niin, hei. Tää vihersmoothie, tää on tosi terveellistä. Tässä on pinaattia paljon, vähän nokkosta, vähän noita vuohenputkia tosta lihasta. Kaikki sellaisia, mitkä on niinku tosi hyväksi ruoansulatukselle. Tämä on oikeesti Joo, mutta ottakaa he salaattia. Siinä on noita luomuvihanneksia, sit persiljat on tuosta omasta yrttimaasta. Siihen voi laittaa sitten rypsiöljyä. Mä oon laittanut rypsiöljyä, koska se on paljon terveellisempää kuin oliiviöljy, siinä on niin paljon kaikkea muuta. Sitten jos tuntuu, että ei ole tarpeeksi vihreätä tässä, niin voi ottaa viherjauhetta sinne sekaan. Pähkinöissä on hyvää rasvaa, niitä voi laittaa. Ja kaikki, en laittanut paljon mausteita, koska mausteet lämmittää kesällä vähän niin liikaa. Ja leseitä kannattaa laittaa ilman muuta, koska nehän on sitten, kaikki tietää miten hyvää ne on kropalle. Hei, leseistä tuli mieleen. Tiedättekö, mä olin yksi päivä työpaikka ravintolassa syömässä ja siellä on älyttömän hyvä puffa. Ja siellä oli leivitetty semmonen, niinku, se ei ollut viinerleike, vaan se oli joku ihana sellainen, joku ihana piiri, se oli niin rappea ja semmonen, oi vitsi se oli hyvä, mä en tiedä mitä siinä oli, mutta se oli oikeesti. Siis mulle tuli tosta mieleen, itse asiassa kun sanoit, niin siis tiedättekö sen kahvila, joka avattiin kesäksi tohon keskustaan? Joo, tiedättekö? joo.
Siis mä olin siellä syömässä siis niin taivaallinen suklaakakku, paksu kuorute, joka oli siihen lähtenyt valumaan ja mintun aromia kreemi siellä sisällä. Mä en tiedä, ootteko te kuullut, kun tuossa on tuossa vähän matkan päässä meidän, siellä Järvenrannalla on semmonen niin ihana kesäkahvila. Mullan tai kakun iso jäätelö. Kesäkahvilat on kyllä aika. Mutta on tää salattikin hyvää. Joo, on tää kyllä. Joo, tosi on tosi. Kyllä, ja terveellistä. Siis salattiin ihan turhaan sanotaan, että se jotenkin aromiton. Tässä on ihan tosi hyviä makuja ja siis tää rakenne on kauhean hyvä. Rapsakka. Ja onhan se niin, että herkkuja pystyy välttämään, kun niitä ei vaan ostaa. Hei, salatista tuli mieleen. Mä oon ottanut kuvan, mä näytän teille, mä teen semmosen älyttömän hyvän salatin, mulla on siitä reseptikin. Kasvun näytän teille. Ehkä mä näytän sen teille vähän myöhemmin. Joo, on se tosi hyvää tää kyllä. Kesällä kaikki on niin hyvää. Niin, se tuoretta. Kyllä. Kesällä on niin helppo syödä terveellisesti. On Hyvin muuten resepti. Hei, mitä te olette mieltä? Mulla on nyt syöty näin terveellisesti ja kaikki on ollut hyvää, niin jos me kuitenkin otettaisiin pieni jälkiruoka, mulla on sellaisia terveellisempiä jäätelöitä tuolla pakastimessa, missä ei ole maitoa eikä kovaa rasvaa eikä mitään sellaista, että on ihan semmoisia kaikettomia. Kävisikö semmoista tehdä? No ehdottomasti. Ne on terveellinen. Kiitos. Tää on ihan terveellistä. On kyllä hyvä. Ihanaa. Tää kuori. Joo. Tää on melkein kuin siellä kesäkahvilassa. Seuraavassa jaksossa Tiina on kutsunut ystävänsä pihajuhliin. Naapurissa asuu vähän parempaa väkeä, ainakin Tiinan kertoman mukaan. Millaisen päätöksen nämä juhlat saavat?